No niin, kaikille tervetuloa ystävät rakkaat Ressu Bros-fanit pitkästä aikaa videomuotoon meidän podcastiin ja tosiaan meillä on tänään toisessa langan päässä on Japatus, tervetuloa. Kiitos ja morjesta vaan kaikille kuuntelijoille. Kyllä. Ja ikäväksemme voimme kertoa, että tosiaan olisi ollut tarkoitus Pentru tähän kolmanneksi tähän saada, mutta Pentrulle tuli muita menoja tai hän ei päässyt paikalle, joten joudumme tekemään kahdestaan tämän podcastin tänään, mutta käyhän se näinkin, koska me ollaan molemmat Ressu Prosin jäseniä. Niin. Mutta Kyllä. mitäs meillä tänään on luvassa sitten, mistä me tänään poristaan? No, mulla on täällä tämmönen pieni lunttilappu, että pitäisi vähän miettää jutella siitä, että miten Ressu Brosille kuuluu ja minkä tyyppistä videota ja millä tahdilla niitä tullaan julkaisemaan. Joo. Mitäs meille oikein kuuluu? Meillä oli tuossa se tosi intensiivinen joulukalenteri tuossa vuodenvaihteen aikaa siinä. Ja ei niinku ollut yhtään taukoa näkyvissä. Ja sitä tuntuu vaan, että se ei niinku lopu koskaan. Ja kunnes tässä nyt ollaan vuodenvaihteen jälkeen sitten niinku oltu vähän hiljaiselolla tosiaan. Ja millä mietteellä tosiaan, minkälaisia ajatuksia Japalla on oli tuosta joulukalenterista, tai mitä meille niinku kuuluu käytännössä sen jälkeen, että No omasta mielestäni tuo joulukalenteri oli kyllä ihan hauska juttu, että tuli lähestulkoon joka päivä, tai no ensimmäisestä päivästä jouluaattoa tuli joka päivä videota ja sen jälkeen semmoinen pieni loma on tehnyt hyvää, kun ruvennut miettimään, että mitäs videoita sitten sen kalenterin jälkeen rupeaa tekemään, kun monet peli-ideat, mitä olisi voinut pelata videollekin, niin menee pääsääntöisesti siihen joulukalenteriin, niin pitää vähän kypsytellä ideoita mielessä. Kyllä. Ja sellaista. Onhan se joo, siis se on jotenkin tuntuu, että siellä oli vähän semmoista pientä ähkyäkin lopussa, että siinä aloitettiin ensimmäisestä päivästä, lopetettiin 24 päivää ja kaikilla oli vaan, ainakin minulla, en tiedä oliko teillä sitä samaa, mutta että haluttiin vähän niin kuin lomalle, että sitten kun se 24. päivä koitti, niin kaikki pääsi lomalle ja mutta ihan semmoinen simppeli puskemista, videoiden uppaamista. Siinä vähän nähtiin vähän sitä puskemista kanssa, että miltä se tuntuu, kun aletaan oikeasti joka päivä työstää videoa. Mutta joo, joulukalenterin jälkeen tosiaan tässä on nyt semmoiset vajaat 2 kuukautta oltu hiljaisella. Toki muutama striimi sinne tänne ollaan striimailtu, mutta videot on ollut todella hiljaisia. Ja meillä on ollut tosiaan tarkoitus tehdä tämä podcasti teille katsojille tässä ensimmäiseksi, joten sen takia me ei olla oikein näitä videoita pistettykään ennen sitä, että Niin, se on hyvä ensin kertoa, että mitä on tulossa. Kyllä, ja miten asiat niin kuin muuttuu käytännössä, koska tässä on todellakin muutoksia tulossa, koska ihan vaan oman jaksamisen vuoksi ja
sen, ei pelkästään jaksamisen, vaan myöskin sen asian suhteen, että meillä pysyy mielenkiinto koko kanavaa kohtaan, meillä on mielenkiinto videoita tekokohtaan ja myöskin pysyy teillä katsojilla se, että te jaksatte katsoa enemmän niitä videoita, että tavallaan, että ei tule joka toinen päivä video, vaan että se on sitten vähän niinku pystyy keskittyä enemmän ja on aikaa ja kerkeä rauhassa tekemään tavallaan asioita. Ja se varmaan, kuten myös sulle Jaballekin, niin, ja meille kaikille Petrulle ja mulle, niin on varmasti tosi hyvä myöskin, koska kyllähän tässä niin kuin Resident Evilissa totta kai ideat varmasti loppuu. Toki ainahan saa haasteita tehtyä erilaisia ja tälleen, mutta että jos sitä aletaan tekemään niin kuin todella usein tavalla niitä videoita, niin kuten tultiin huomaamaan se, että meillä loppuu ne ideat aika vasta tavallaan. Että. Joo, ei niitä ideoita sillä loputtomia kestä, että joskus pitää hetken aikaa miettiä, että mitä sitä seuraavaksi sitten tekiskään. Ja ainahan voi Discordiinkin ehdottaa noin omia videoideoita, jos vaan mieleen tulee. Näin on. Näin on. Joten kaikki, ketkä kuuntelee tätä, eikä ole vielä liittyneet Discordiin, niin tervetuloa vaan. Ja jos ette ole liittyneet todellakaan, jos katsot näitä videoita, jos ette ole liittynyt Ressu Brosin YouTube-porukkaan, niin pistähän tilausnappia pohjaan. Emme vaadi, mutta olisimme kiitollisia. Niin, saatte sitten ne tiedot, kun niitä videoita alkaa taas tulemaan eetteriin, niin kyllä. Vähän paremmin, jos on tilaajia. Kyllä, näin on. Mutta asiasta kukkarukkuun niihin tosiaan, mitä meillä muuttuu tässä meidän toiminnassa tavallaan. Ei mitään radikaalia muutosta hirveämmin muuta kuin se, että tosiaan meillä on niinku videot muuttuu tavallaan, kun meillä on ollut meillä on ollut vähän niin kuin jokainen tekee viikossa sen yhden videon. Oliko se näin? Taisi olla jotenkuten niin, jos oikein muista. Tällä hetkellä tuntuu aivan siltä, että mä en yhtään niin muista, kun tässä on 2 kuukautta oltu nyt aivan lomalla ja että mitä me tehtiin? Me eka oltiin lomalla ja nyt ollaan ihan kujalla. Voi kujalla. Joo. Mut siis. Joo, se taas mennä silleen, että oliko se, että maanantaina oliko se joku muun päivä ja torstai ja viikonloppu. Mutta ihan sama. Joo, silleenhän se meni, että oliko sulla tiistait, mulla torstait ja Pentrulla perjantai vai lauantai? Jep. Ja sitten meillä oli tosiaan tämä joka viikonloppu striimi. Mutta meillä tosiaan ollaan yhteisymmärryksessä päädytty siihen, että tosiaan että me muunnetaan tuo videosysteemi silleen, että me tehdään jokainen 1 video per kuukauteen. Se on aika omasta mielestä, se on tietenkin niin kuin tekevälle ihmiselle tuntuu aluksi, että no onko se nyt vähän kerran viikkoon tekee kuukauteen video. Mutta kun sitä alkaa niin kuin syventää ja miettimään oikeasti niin kuin tarkemmin, niin onhan se todellakin järkevää, koska kumminkin mehän ollaan käyty tavallaan kaikki nämä pääsarjapelit, ei kaikkia spin-offeja, mutta semmoiset niin kuin yleisimmät spin-offit
ja haasteita ollaan tehty ja kaiken näköisiä tavalla, että just niin kuin aikaisemmin mainitsin, että se alkaa se materiaalin tavallaan loppuminen olemaan sitten se ajan kysymys tavallaan, tai että ei keksi enempää tavallaan sisältöä, kun pitäisi niin kiireellä tehdä niitä videoita. Joo, ja ainahan noita speedrunejakin voisi harrastaa, mutta kuka jaksaa katsoa sitä, että tulee sama speedrun, samasta pelistä sama speedrun kerran viikkoon, niin tarvii vähän miettiä jo vähän monipuolisempaakin sisältöä. On joo, ja ne sopii kyllä striimeihin, mutta sillä itse videomuotoon, että samaa peliä pelataan sillä jatkuvalla syötöllä, niin no, meillä on... alkaa menee vähän menee mielenkiinto sekä katsojilta että pelaajilta. Meillä on tosiaan, meillä on todellakin siitä kokemusta siitä, että pistetään joka viikko aina tässä mitä reissireidejä tosiaan sinne YouTubeen. Se on meidän semmoinen kantapää kautta opittu juttu, että onko siinä mitään järkeä, että näytetään samaa ruunia uudestaan ja uudestaan. Että kaikki toki on erilaisia ne vedot totta kai. Että eihän Joo, siinä. Ei niistä identtisiä saa tekemälläkään. Ei. Mutta se konsepti, että ajetaan samaa peliä tavallaan ja videota tulee sitten niinku samasta välillä. Mutta se on kyllä, se on jotenkin niinku vaan semmoinen asia. Voisi sanoa, että joo, välillä noita kaikkia speedrunin hommia, jos innostuu tekemään, niin miksipäs ei, siinä olisi hyvä videoidea tosiaan. Ja miksi ei olisi hyvä striimi-ideakin, että jos haluaa striimata tosiaan tälle kanavalle vähän speedrunia ja Resident Evil katsojille, joten ei ollenkaan huono vaihtoehto sekään. Ja sitten tosiaan, kun me ollaan jokainen tehty vuorostaan yksi video per viikko, tai siis yksi video per kuukausi, eli käytännössä 3 videoa tulee kuukauteen ja 4. viikko sitten sekalainen käytännössä. Se ei ole mitenkään varmaa tavallaan se, että miten me se hoidetaan. Tuleeko silloin voi tulla kooppia tai sitten ei mitään käytännössä. Niin kuin yhteispeliviikko tavallaan semmoinen oman mielen mukaan, että haluaako tehdä vai ei, että kerkeekö tekemään. Ja eikö se ole ihan hyvä idea, että meillä tosiaan me päästetään vähän niin kuin tuommoiset striimeissäkin tosiaan meillä noista pakollisista striimipäivistä, että sinulla pitää striimata tosiaan tuona päivänä siihen kelloaikaan tai sinä päivänä. Ja vaan että sä voisit striimata tavallaan niin kuin silloin, kun sua huvittaa tavallaan, tai milloin sulla on aikaa esimerkiksi. Joo, semmoinen pakotettu striimipäivä, niin sekin nostaa vähän paineita, että mitä sitä tällä kertaa striimailisi. On joo, todellakin. Joten me olemme siihen tulokseen tulleet, että tämänkin suhteen muutoksia tosiaan. Että me striimataan silloin, kun huvittaa ja otamme sen pois, että me ei striimata joka viikonloppu, vaan me striimataan silloin, kun meitä huvittaa, joten striimejä tulee silloin tällöin, kun meillä on aikaa ja
me jaksetaan vääntää striimiä, meillä on hyvä aihe siihen. Ja mitäpä meillä muuta oli tosiaan siinä listassa? Oliko siinä Tässä oli jotain, että pientä puhetta uusista videoideoista. Mutta kannattaako meidän liikaa spoilata? No kai siitäkin voi vähän jotain sanoa, jos on mielessä, että minkä tyyppisiä ideoita löytyy. Kyllä siis sen voi sanoa, että tuo Invisible Enemy tulee jatkumaan. Se tulee heti jatkumaan. Tavallaan se on tarkoituskin jatkaa tavallaan loppuun totta kai. Mä en jätä sitä roikkumaan tälle kanavalle. Se on vaan jäänyt sen takia, koska on ollut se joulukalenteri siinä ja kanssa. Että Joo, ja sitten se pisteturnauskin pikkusen sekoitti pakkaa. Joo, ja siitä voi aasisiltana hypätä pisteturnaukseen tosiaan siihen, että viime vuoteen tosiaan. Ja täytyy muuten mainita, että kanavalla tuli 2 vuotta täyteen ja meillä tosiaan on noin 90 Resident Evil-seuraajaa tällä kanavalla. Sitä ei kyllä tiedä, kuinka monta niistä on botteja, mutta Botikki tykkää Resident Evilistä. Joo. Se on semmoinen jännä homma, että mutta joo, siihen kysymykseen, että mitä jäi viime vuodesta mieleen? Tai niin kuin viime vuosi. Tästä niin kuin vuosi taaksepäin käytännössä. Mikä jäi eniten mieleen näistä, mitä meillä on tapahtunut Resident Evilissa tai Resupros-kanavalla? No, se, mikä nyt eniten nyt tietysti on, 2 asiaa, tietysti se pisteturnaus ja sitten joulukalenteri, kun se ero siitä perusasioista, mitä me aikaisemmin tehtiin, eli niitä videoita, niin oli nekin videoita, mutta ne nyt eros siitä peruskaavasta. Niin ne on jäänyt sillä tavalla eniten mieleen. Ja mitä semmoista yksittäistä let's playtä tai muuta videota, niin mä en osaa tällä hetkellä sanoa, että mikä on jäänyt mieleen, mutta eniten kyllä ehkä se turnaus varmaan jäi parhaiten mieleen, kun keksittiin siihen erilaisia pisteitä siihen peliin ja sitten tehtiin semmoista leikkimielistä kisailua toisiamme vastaan, niin sillä tavalla se on jäänyt ehkä parhaiten mieleen. Kyllä, olihan kyllä. Se pisteturnaus oli kyllä toki itse siinä aika isossa osassa kaikki grafiikat ynnä sun muut tavallaan. Mutta sitten ideat oli toki Pentru ja sinä ja tämä meidän Ketty Kekko, joka siinä sitten oli vieraileva tähti takapiruna siinä tosiaan auttamassa tosiaan ja 4. pelaajana tosiaan siinä turnauksessa mukana. Ja siitä tosiaan kiitokset Kekolle vielä tällä jälkeenkin päin, että tälle podcastin puolella. Että. Ja tosiaan, jos Kekko ei ole siihen liittynyt, niin meillä ei varmaan syksyllä olisi tullut tosiaan meidän turnausta. Joo, kun siitä on aika huono sillä parittomalla tai niin parittomalla määrällä pelaajia ruveta pelaamaan, kun se on paljon helpompi kuin parillinen määrä, niin saadaan laitettua sillä hyvin noita ottelupareja. Että kaikki pääsee pelaamaan ne omat pelinsä siellä. Joo, no pystyyhän sitä 2 pelaajalla pelaamaan, eihän siinä mitään, mutta eihän siinä ole mitään järkeä, se on vain 1 ottelu.
Ei siinä ole mitään niinku semmoista hirveätä turnausiloa, että suoraan finaaleihin. Mut joo, olihan meillä siis tosiaan enemmänkin ilmoittautujia, mutta loppujen lopuksi neljä päätyi turnaukseen, joten ensi vuonna sitten, siis tänä vuonna yritetään uudestaan jahkaa mahdollista ja tosiaan saadaan kaikki hommat rulettiin ja tosiaan, mutta siitä sitten enemmän syksymällä tavallaan ja olihan se huvittavaa. Oliko meillä pari kuukautta aikaa sinne sitä suunnitella? Eikö se joo semmoinen pari kuukauden setti ollut, kun mitä me nyt lopetettiin, oliko se nyt marraskuun lopussa vai puolessa välissä vai millaisen loppuun? Melkein heti perään tuli se joulukalenterikin. Joo, se oli vähän niin kuin iso projektin jälkeen toinen iso projekti tavallaan heti siihen perään. Joo, tuli semmoista spesiaalia koko loppuvuosi. Oli joo. Mutta sitten, mikä minulle jäi erityisesti mieleen, niin pelimaratonin jälkeinen spesiaalistriimi. Se oli ainakin yksi kohokohta. Se oli kyllä taas semmoinen niinku, semmoinen rutistus, kun ollaan niinku, mitä mä muistelen pelimaratonista, kuinka paljon mä valvoinkin siellä, niin valvottiin siellä, molemmat vielä valvo, toinen toisen yö ja toinen, me oltiin ihan univeloissa tosiaan. Sitten vielä sen spesiaalistriimi sen kaavan päällä, niin meillä oli kyllä ihan hauskaa striimissä. Kukainenkin muistaa, jos on ollut katsomassa siellä ja striimiä. Niin. Oli kyllä melko spesiaalia koheltamista kyllä. Mutta saatiin kyllä hyviä kysymyksiä ja viestejäkin sinne chattiin, niin se oli sen puolelta erittäin mukavaa, että siellä oli myös aktiivista yleisöäkin. Jep, jos siellä olisi ollut vaikka tyhjä katsomo, niin mä olin ollut kahdestaan vaan siellä höpöttämässä. Joten kiitos kuuluu kyllä teille katsojillekin, että olette olleet siellä mukana, että ketkä on ollut siellä mukana. Että ilman teitä katsojia tehtäisikö Resident Evilia? Varmaan tehtäis. En mä tiedä. Tuntuisiko se niin kivalta? Varmaan tehtäis, mutta nyt se on vielä mukavempaa tehdä, kun tietää, että joku voi jopa katsoakin. Niin. Mutta meidän lähtökohta on ollut se, että ihan sama kuinka paljon meillä on ollut tilaa ja kuinka paljon meillä on ollut seuraajia, katselukertoja yömässä näin, niin me ollaan porskutettu vaan eteenpäin tavallaan, että me ollaan enemmän kiinnitetty huomioon siihen, että jos me tykätään tehdä niitä videoita ja tavallaan me nautitaan sitä touhusta, niin me tehdään sitä tavallaan omaksi iloksi. Joo, ei me saada tästä penniin pyörylää, niin tämä on vaan tällä omaksi huvikseen ja harrastusmielessä. Kyllä. Mutta mitä en ole ainakaan minä saanut rahaa, mutta en mä matkusta tiedä. Niin ei, sitä ei koskaan voi tiedä. Niin, ei puhuta niistä mainosrahoista vai? Joo, ei Mutta mitä me voimme vielä puhua tulevasta vuodesta? Tuleva vuosi se tuo yllätyksiä täynnä ja tosiaan. Joo, ja sitten mulla on tarkoitus vähän laajentaa tätä materiaalia niin sanotusti ja käydä myös noita ainakin 5 elokuvaa läpi semmoisena pienenä hypinä videoina ja
enimmäkseen pelaajan näkökulman kautta, eikä mikään semmoista geneeristä arvostelua, vaan mietitään sitä elokuvan sisältöä vähän niin kuin pelaajan kautta, että muistuttaako ne yhtään pelejä ja pongataanko sieltä mitään tuttuja asioita ja onko hahmot ihan outoja tai muuta vastaavaa ja mitä nyt ikinä mieleen nyt tuleekaan niistä elokuvista. Kyllä. Se kuulostaa hyvältä suunnitelmalta tosiaan. Tuohan on aivan niinku, ettei tarvitse pelkästään tehdä vaan videoita, että tätä voi niinku asioita laajentaa, kun ei videot alkaa videoita just se, että kun kaikki alkaa olla nähty siinä mielessä, että alkaako videot toista itseään tavallaan, että se on ihan hyväkin, että lähdetään laajentamaan tavallaan asioita, että ja uusi perspektiivi tavallaan. Ja uutta ilmettä. Että mitäpä tässä vielä tosiaan, oliko meillä mitään vielä semmoista tärkeää informoitavaa kuin se, että meillä videot muuttuu ja streamit muuttuu silleen rennompaan suuntaan ja videoideoita tulossa ja puhuttiin vähän tuosta viime vuodesta vähän semmoista. No siinä tämä kirjoitettu lista tuntuu olevankin, että mistä oli tarkoituskin tätä hypistä, niin kyllä me aika hyvin nämä kohta kohdalta ollaan käyty läpi. Kyllä. Ja mä kyllä sanon, että vaikka toki tässä nyt raskasta on ollut, niin tää on ollut todella mielenkiintoista tehdä näitä videoita ja tosiaan ehkä parempaa suuntaan olla menossa tässä tosiaan ja vähän rennompaa suuntaan ja pystyisi keskittymään myös noihin niinku videoihin tosiaan enemmän ja se on niinku jaksamisen kannalta todella hyvä asia. Joo, jos on vielä töissä kaiken lisäksi, niin ei aina kerkeä noita videoita tekemään, niin ei tarvitse sitten kauhealla kiireellä ruveta väsäämään jotain, vaan voi just sillä pikkuhiljaa viikkojen mittaa sitten tehdä sitä videota. Kyllä. Onhan se joo. Muistuja. Mä haluan kiittää tosiaan vielä kaikkia tässä mukana olleille ja haluan kiittää Japakin, että saatiin tämä podcasti piettyä ja tosiaan vihdoin ja viimein. Ja tässä on viivytetty tosi paljon tätä podcastia. Vihdoinkin saatiin tehtyä tämä teille ja tästä lähtien sitten niin päästään pikkuhiljaa videoiden pariin tosiaan. Ja täytyy tosiaan tehdä jossakin vaiheessa sitten uusi podcasti, missä Pentru on mukana, koska hän ei päässyt tänään paikalle. Niin Joo, niin saadaan senkin herran kuulumiset kyllä. Kuultua. Ja mä en tiedä se, että tarviiko näihin aina olla 3, että se, että riittäisikö välillä, että olisi 2 välillä, että se, että jos joku ei vaikka pääse tai tälleen, ei tarvitse odottaa sitten kuukausitolkulla tai jotakin tälleen yhtä video tavallaan. Että. Joo, ja jos mekin yleensä aina mietitään etukäteen, mitä me
höpötetään podcastissa ja sitten me sovitaan nyt ennen video äänittämistä, että mitä me nyt apauttiarallaan niistä höpistään, niin periaatteessa tässä riittää se, että on parikin tyyppiä ja jos tulee jotain semmoisia muutoksia, niin sitten ilmoittaa sitten eteenpäin niille, ketkä ei päässyt mukaan. Kyllä. Niin just sen takia, ettei tarvi just venyttää ja vanuttaa ja odottaa ja ihmetellä, että koska nyt pääsee sitten tätä tekemään. Niin, ei siinä välttämättä kaikkia tarvitse olla. Joo, ei. Mut joo, mulla ei oikein tällä hetkellä ole mitään muuta tärkeämpää, hirveämpää niin kuin asiaa, mitä pitäisi kertoa tosiaan. Ja, sen enempää, että kaikki muuttuu. No, mitä puhuttiin tuossa aikaisemmin. Ja olisiko se tästä... Niin. Ei, sano vaan. Niin, että olisiko se tästä hyvä lähteä jatkamaan ja tosiaan eteenpäin tosiaan kohti videoita. Ja... Kyllä, kohti uutta vuotta. Kyllä. En mä tarkoita uuden vuoden juhlia, vaan kokonaista uutta vuotta. Jep. Ei tässä sentään niin pitkä paussi tuu, että jatketaan vasta uutena vuotena. Joo, ensi vuonna vasta sitten. Kunnon tauko. No. Mut joo. Mä olin tosiaan Matsku ja tässä toisessa langan päässä roikkui tosiaan Japa täällä ja minäkin haluan kiittää kaikkia katselijoita, kuuntelijoita, vanhoja ja uusia tilaajia ja muita vastaavia. Kyllä. Ei siinä, me kiitämme, kuitamme ja heittäkää peukku podcastille, jos tykkäsitte ja nähdään ensi tulevien ja uusien videojuttujen parissa. Se olisi morjens. Morjens.